Hyvää iltapäivää minunkin puolestani ja tervetuloa kaikki paikallaolijat ja siellä todellakin etäyhteyksien päässä olevat. Teitä on siellä iso joukko ja siitä olemme tietysti iloisia, että tämä nykyaikainen tekniikka mahdollistaa sen, että ei tarvitse välttämättä matkustaa. Se sopii tähän kestävän kehityksen teemaankin mielestäni oikein hyvin. Tosiaan tämä meillä tänä päivänä esillä ja käsillä oleva arviointi kohdistuu kestävään kehitykseen sekä elinikäisen oppimisen avaintaitona että keskeisenä ammatillisena osaamisena. Koska aiemmin kestävää kehitystä ei ole näin laajasti arvioitu. Kyseessä onkin varsin mittava laaja arviointi, joka kohdistuu kaikkiin ammatillista peruskoulutusta järjestäviin koulutuksen järjestäjiin ja sitten otannalla valittuihin opiskelijoihin. Ja tämä varsinainen koe perustui tätä tarkoitusta varten erikseen valmisteltuun erilliseen kokeeseen, johon osallistui lähes 4500 opiskelijaa 107 koulutuksen järjestäjältä. Kyseessä on siis monellakin tavalla ainutlaatuinen hanke, ainutlaatuinen pilottihanke siinä mielessä, että koe suoritettiin ja aineisto koottiin sähköisesti. Tässäkin taas tätä kestävän kehityksen periaatetta voitiin noudattaa, että vältyttiin paperien käsittelemiseltä. Arvioinnin yksi tehtävä olikin kehittää sähköistä koetta yleisemminkin ammatillisen koulutuksen arviointiin soveltuvaksi. Tarkoituksena oli myös saada tietoa siitä ja siihen, miten ammatillisen koulutuksen oppimistuloksia olisi tarkoituksenmukaista arvioida jatkossa. Tämä oppimistulosten arviointijärjestelmä tulee reformin myötä ja muutenkin uudistumaan ja muuttumaan. Tämä arviointi antaa siihenkin hyvää taustatietoa. Tänään saamme kuulla mielenkiintoisia vastauksia mielenkiintoisiin kysymyksiin, joita ovat miten tutkinnon perusteissa asetetut tavoitteet kestävän kehityksen osaamiselle toteutuvat, miten kestävän kehityksen arvot ja tavoitteet ilmenevät koulutuksen järjestäjän toiminnassa ja opetuksessa, ja millaisia yhteyksiä koulutuksen järjestäjän toiminnalla, opetuksen suunnittelulla ja toteutuksella sekä opiskelija- ja koulutuksen järjestäjään liittyvillä tekijöillä on oppimistuloksiin. Näin mittavaan hankkeeseen on osallistunut myös mittava määrä maan parhaita asiantuntijoita. Ja hankkeen projektipäällikkönä ja raportin laatijana ja päävastuullisena on toiminut arviointineuvos Mari Räkköläinen Karvista, ja hän pääsee sitten kohta esittelemään tätä raporttia tarkemmin. Mutta haluan myöskin kertoa, ketkä muut tähän ovat osallistuneet. Ja jos paikalla olevat voisivat sitten vaikka nousta seisomaan ja näyttäytyä sitten muillekin, kun kuulevat nimensä mainittavan. Eli suunnittelupäällikkö Erkka Laininen OKKA-säätiöstä, eli opetus-, kasvatus- ja koulutusalojen säätiöstä. Ympäristö- ja laatupäällikkö Petri Leimu Turun ammattiopistosäätiöstä, eli TAOsta. Ja koulutuspäällikkö Kati Lundgren, silloin Suomen ympäristöopisto Syklistä ja nykyisin sitten Savon koulutuskuntayhtymästä, eli SAKKYssä. Olet siellä asiantuntijana. Sitten erikoissuunnittelija Virpi Lyytimäki, Hyrjäkoulutus, henkilöstökoordinaattori siellä tällä hetkellä, eikö niin? Teidän nimikkeet ja tehtävät vaihtuu niin, ettei meinaa perässä pysyä, että korjatkaa, jos tuota tulee virheitä. Sitten toimitusjohtaja Tuula Pohjola. En ole koskaan tullut Tuulalta kysyneeksi, mikä tämä firma on. Onko se CR Net Oy vai miten se oikein lausutaan? Okei, se meni ihan niin. Joo, sitä mä vähän jännitin, että miten tässä. Sitten hankepäällikkö Maija Venäläinen Länsi-Uudenmaan vesi- ja ympäristö ry:stä. Ja siinä oli asiantuntijaryhmä. Eihän täällä ole paikalla ketään asiantuntijaryhmään kuuluvaa, joka olisi jäänyt mainitsematta. Asiantuntijaryhmän tehtävänä oli osallistua
arviointiasetelmaan ja tiedonkeruun suunnitteluun alusta lähtien, eli hyvin merkittävä tehtävä. Myöskin osallistua arviointimittareiden ideointiin, suunnitteluun, laatimiseen. Asiantuntijaryhmä oli erittäin merkittävässä roolissa. Teidän asiantuntemus on tuonut sisällön näihin tehtäviin ja myöskin sen laaduarvioinnin tähän hankkeeseen. Ja asiantuntijaryhmä on myöskin osallistunut arviointikokeen tehtävien esitestaukseen siinä vaikuttamassa merkittävästi. Sitten tässä sähköisessä tiedonkeruussa, sähköistä tiedonkeruutta ja koetta, kehitettiin yhdessä Turun yliopiston informaatioteknologian laitoksen kanssa. Eli se meille tuttavallisemmin kai se virallinen nimikin on Ville Tiimi, vai onko se Ville Tiime? Ja siinä on ollut mukana, he ovat olleet meillä mukana jo näissä perusopetuksen oppimistuloisten arvioinnissa. Ja näin täällä paikalla ainakin dosentti Mikko Jussi Laakson. Joo, ei itse asiassa sen verran ole, että nykyään me ollaan tulevaisuuden teknologian laitos ja meillä on oppimisalan keskus, mutta Ville Tiimo on siellä takaa kyllä. No niin, se on juuri tätä, miksi kyllä mä olen tämänkin kuullut, mutta Mari, joka mulle tätä lunttilappua teki, niin ei ollut sitä kuullut. Ja sitten tutkija Teemu Rajala oli sieltä, mutta hän ei taida olla paikalla. Ja todella meiltä Karvissa sitten, eli kansallisesta koulutuksen arviointikeskuksesta, arviointineuvos Mari Räkköläinen projektipäällikkönä, erikoisasiantuntija Jari Metsämuuronen, joka oli tämän metodologisena asiantuntijana hankkeessa, otannan suunnittelussa, tilastollisten analyysien suunnittelussa, arviointisuunnittelija Raisa Hievonen, ei taida olla paikalla, laati tämän sähköisen kokeen ja laati koulutuksen järjestäjien pikapalautteet muun muassa. Ja sitten arviointisuunnittelija Johanna Holopainen. Johanna on paikalla täällä. Johanna on ollut suunnittelemassa monenmoista tässä, muun muassa tutkinnon perusteinen analyysi ja käsitteli paljon laadullista aineistoa ja kommentoi raporttia koko hankkeen ajan. Ja hän on myöskin meidän taulukko- ja kuvionikkari. Ja erikoissuunnittelija metodikkona Mari Huhtanen on metodikon tehtävänä erityisesti tässä hankkeen loppuvaiheessa. Jos Jari oli suunnittelemassa siinä suunnitteluvaiheessa, niin sitten Mari puolestaan oli tässä hankkeen tulosten käsittely- ja analyysivaiheessa. Ja arviointisuunnittelija Veera Stylman on tehnyt merkittävän työn tämmöistä laadunarvioinnissa, eli raportin viimeistelyä, tarkistamista ja tarkistamisen tarkistamista. Ja assistentti Ritva Saurio sitten on vastannut tämän raportin ulkoasusta ja taitosta. Todella minulla on oikein suuri ilo kansallisen koulutuksen arviointikeskuksen puolesta kiittää kaikkia teitä vielä tämän merkittävän arvioinnin suunnitteluun, toteutukseen, osallistumisesta. Kuvastaa hyvin meidän tapaamme tehdä työtä näitä arviointeja, eli arviointi on toteutettu meillä noudatettavien kehittävän arvioinnin periaatteiden mukaisesti. Kehittävä arviointi sisältää ajatukseen siitä, että kaikkien arvioinnin piirissä olevat tahot osallistuu ja heitä osallistetaan ja osallistuvat aktiivisesti siihen arvioinnin suunnitteluun ja toteutukseen. Kehittävän arvioinnin tarkoituksena on erityisesti löytää hyviä käytäntöjä ja toisaalta kehittämiskohteita. Näin ollen niin tällä niin kuin Karvin ulkopuolisen arvioitavan ilmiön asiantuntijoilla on merkittävä rooli aina näissä meidän arvioinneissa. Että sen takia tämä on uskottavuuden, luotettavuuden ja arvioinnin tulosten kannalta tosi tärkeää, että me saamme teitä ulkopuolisen käyttöön. Todella kiitän lämpimästi kaikkia tähän arviointiin ja sen toteutukseen osallistuneita. Erityisesti kiitokset sinne koulutuksen järjestäjille, opettajille ja oppilaille, joita saattaa siellä yhteyksien päässä olla. Ilman teitä ei tietenkään tätä arviota olisi voitu edes toteuttaa, että lämmin kiitos kaikille. Ja tervetuloa vielä kerran tähän tilaisuuteen ja annan seuraavaksi puheenvuoron Marille, niin Mari saa sitten jatkaa tästä.